Jaa, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin seuraamaan jälleen kerran lisää Assassin's Creed Odysseyn läpipeluuta. Nyt lähtee käyntiin osa kolmonen jatkamista tälle videolle tykkäys, jos haluatte nähdä edelleen lisää. Sit on taas nyt joku ne pari viikkoa, kun mä tätä viimeksi on pelannut, että pitäis vähän niinku enemmän tätä kuvata, mutta ei ollut sille aika ja ei oo ehtinyt, niin mitäs puhutaan vaan tälle nyt. Fair is fair. Are you going to get my wood? Those fucking bandits need a thrashing. I'll stop the bandits. I don't have time. No, minä pysäytän. Fair is fair. I'll fix your wood problem. Finally! Marcus sure is lucky he's got you as a scapegoat. I get going. Where all the are the bandits? What's special about the wood? Mitä erikoista sitä siinä puussa on? There's plenty of trees around. Why do you need this type of wood? I've been working on a new type of bow. It's more flexible, so it lasts longer and can fire at greater range. Only a very special kind of wood that grows high in the mountains will do. Selvä. Missä on bandit? Mitä bandits? Where these bandits are? I'm not a tracker, I'm a bowyer. They're in the mountains somewhere, that much I know. I'd check close to the lumber camps. Bandits? Mitä on bandits niinku suomeksi? Kommikin jättää rosvoja, sanotaan vaikka niin. Mutta joo, minäpäs menen. Make sure that you do. And be quick about it. Have patience with Mori. Kärsivällisyyttä. I'll deal with these bandits and get you the wood you need as fast as I can. Have patience. It won't take long. Patience. If you knew how long Marcos has been feeding me excuses, you wouldn't be saying that. All right. I did something for you, now you do something for me. Get my wood! Okei, emme te tuo halua. Antakaa sitä puuta, hyvää puuta. Niin hyvää puuta, mennäänpä sitten. Hetkinen, mistä mä... Okei, neljäs tökkeet on väistämässä. Mä en oo siis pelannut tää vähän aikaa, niin älkää sitten ihmetelkö, jos mulla on napit taas hakuusessa. Että pitäis vähän enemmän tää niinku pelata silleen. Että pitäis ottaa noin viikon tai kahden viikon tauko, että niinku ei menis nää napit sekaisin. Mistä mä pystyn kutsumaan? Hetkinen, what? Oliko se tossa? No niin. Off we go now. Ja mä saatin, eikö niin kuin mä myös tein sen, että mä en saa, kun ylös niin voi vähän oikasta. Whoopsis, sitä vaan. Mistä? Ah, no, okei. Okay. Mä piiliympyrä äsken pohjassa, ei tehnyt mitään. Nyt ei, kun mä toisen kerran, niin heti onnistu. Here's where the ambush happened. I should look around. No niin, I am greatest detective. There's a lot of footprints. A group left this area, headed west. Siellä on. Oho! Hei! Arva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 v
Hemmet, kun näitä tulee... Aha, jaa, tossa on tämmönen suuruuslasin merkki. On tosi niinku mukava oikeesti pelaa tätä peliä. Ai että. Hyvä fiilis sille. Häh? Aha. Et oo tosissa oikeesti, mulla meni hemmetti, kun liekkä mitään 10 minsaa löytää tästä viimeinen. Shot in the back while fleeing. Must be the work of bandits. No niin, you can close. You are close to your target, okei. Okay. Kutsutaanpas Icarus. Elikkä sinne siis. No niin, missä mun hevonen viipyy? Niin sieltä, mä en muista yhtään sun nimeä, sori vaan hevonen. Come on, come on. Nää, me ei mitään tietä seurata, me vaan mennään tästä läpi. Oh, hei, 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 hei! Ai saakeli! Okei, okei, okei! Wup! No! Sinne meni se, no en mä sitä hevosta kumminkaan nyt tarvi, kun mä oon muutenkin tässä lähellä. Lumber Shipyard. Mistä...
Pitäisikö mä voisin yrittää? Tuo level 3, tuo level 3. No kaikki on niinku mun tasolla. Voisin veikata, että yksi niistä saattaisi olla joku liekkö, jos täällä on joku johtaja, niin veikka, että se saattaa olla vähän isompi levun. Eikö täällä niinku löydy enempää? Okei, tuota tällä niinku itse pääpomo. Ei tossakin vielä tyyppi. Vähän vaikea niinku erottaa näitä välillä, näitä tyyppejä. Ja onko vielä jossakin? Ei tarra näkyä. No niin, let's go. Mulla on Spartana, Kick ja sitten mikäli härän kuva tuokin. Voi perhana. I think I saw something. Luulit näkeväsi jotain ja ettei teistä tarkista sitä, oot se hyvä jätkä kyllä, kun et tarkista edes. Oisko kannattanut tarkistaa? Oh, headshot. Sinne meni se tyyppi. Please sano, että täällä enempää tässä kohjahan nyt. Sieltä tulee toinen. Oh, se kohta huomaa sen kaveri sille. Hetkone, mitä sulla on tapahtunut? Someone's good with a bow. Okei. Oh, äkkiä pois täältä. Meni. Mä oon vähemmin, että eka niinku ammu jouskella toista, sitten mä assasin ne, että se yhden ja toisen vielä. Okei, nyt tulee kaksi tyyppiä tuolta. Tai tuo yksi ei tarvitse sulla tänne kävelemään jonnekin. I'll find him soon enough. Onko te ku hunteri? Huje! Noi! Siis nää kaikki kuolee oikeestaan yhteen samaan kohtaan. Ei mä saa jotain tuon chestplatea tuon. Muutetaan päkkiä noiden tavarat tästä. No ei voi tässäkin katsoa, että vähän armoritilanne, että onko meillä tuli, oliko tuo mitenkä hyvä. Onhan se hemmetisti parempi. Otetaan tuo sitten käyttöön. Ja meillä ei tarvitse olla mitään muuta uutta. Mikä tää on? Okei, no ei nyt ole aika sille. Joo. No niin, nyt meillä on pikkusen vähän parempaa armoria. Niin. Huh? Oh my god. U 227 damage. No ei, anta tulla vaan. Noni, what's the matter, bro? Okei. Ups. Okei, kolmiosta sehän teki se. Au. Eikö se tehnyt kolmiosta se niinku torjuu? Ei tehnyt, mistä se teki? X? Onko mä lyö? Ei. Siis mistä hemmetistä oikeesti teki? Oh. Wow. Okei, tuo oli tämmönen raivosyöksy. I'd better take some lumber back as proof. That old bag won't just take my word for it. Hetkone. Hä? Vai tosta kun se tekee se torjumisen, kun painaa nää yhtä aikaa pois? Ei, me saatiin taas jotain. Niin, saatiin vähän käsillekin armoja, vielä puuttuu kypäräistä jaloista vielä armonin palasi. Sitten meillä on pretty much kaikkea. No niin, täälläkö sitä hyvää puuta on? Niin. Ei, mä saan taas uudet hansikkaat. Onko no muuten paremmat, mitkä mä saan tolta?
Katotaas. No, no aika sama, mutta otetaan nää, nää näyttää siistimältä. No niin, nyt voi palata näillä, näiden puitten kanssa ja pystymään luuttamaan enempää ennäköjään. Vai... Jatko ne tossa jotakin? Minä jotain kolikeita. Siitä tuli jotain hemmetin öljyä. Mitä liian. Niin, kutsutaanpa hetki, kun se oli alanuoli näppäin. Joo. Sehän tulee niinku heti. Instana vaan tulee. No niin, vies nää puut sitten tonne ja katsotaan sitten mikä, mitä meillä on niinku seuraavaksi sitten tehtävänä tässä. Hello guy! Hello guys! Pois tieltä. Tuo vaan, ei saa kyllä, älä minun päällä tai niin nyt hemmetti kävele tai juokse tuolla. Älä jyrää minua sentä, mutta eihän minä edes luo osumassakaan siihen. No niin, tässä on sun hyvää puutas. Hei, kolmio, noin, mä painoin hemmetti kaksi kertaa niin. Oh look, it's Marcus's mighty champion. Don't tell me you actually did what I asked. I tracked the bandits and sent them to Addis. Your wood should arrive in town soon. And you expect me to believe the word of a mercenary? I have proof. You should be more trusting. No, I didn't expect you to believe me, so I brought this. Here's your proof. A sample of the special wood you want so badly. These bows you're making had better be worthy of Apollo for all the trouble I've gone to. By the gods delivered on a promise. Incredible. I might work with him, but we're nothing alike. I'm true to my word. Then take your pay. Give none to Marcos. Oh, 135 kolikke. Quest completed. Lumbering alone. Oh, melkein neloslevu. Hetkonen, tuolla muuten tulee se... se saakeliukku, joka haluaa tappaa mut hemmetti. Katsotaan minkä levunen saa, mä en muista yhtään. Ikarus, menepäs ja katso vähän, että minkä levunen se on. Mä haluan tietää, että onko mä vielä edes valmiskaan hoitamaan sitä. Oho. Se on viitoslevu, ei vielä. Vielä ei ole sen aika, koska siis se vetää mut jollain yhdellä iskulla niinku downiin. Ja mä olin kaikki joku yksi tai kaksi levunen. Ja mä oon nyt ihan just neloslevu, että mä mieluusti on samalla levulla kuin levelillä kuin se. Ehkä mihin mä nytte voisin mennä? Onko täällä kartalla jo? Vai se on tossa on questit? Fight with Talos. No tota mä en vielä tee. Kumminkaan. Mä tehän tämä. No niin, se on tuolla päin, kun se tapas. On väärä nappi. Kutsutaan hevosemme paikalle. Hei, älä mene minnekään. Päästäkö me muuten täältä menemään? Mutta tää kiipeäminen on ihan hyvin onnistunut. Tässä. You, my friend. Well, your plan? Right. The Cyclops and I have a score of drachmi to settle. The same score as you, my rough and tumble friend. He wouldn't be after me if it wasn't for you, my friend. Right. But I swear, this will put an end to it. If he insists on sending his goons after us, we'll make sure his last good day was yesterday. Go on, this fight is ridiculous. No, jatka. Let's hear it then. What do I have to do? What will we do, you mean? As the brains to your brawn, I consider it a joint effort. Of course you do. Think, what does the Cyclops value most? His men? His land? His ships? No, his obsidian eye. Get to the point, Marcos. Oh, fine. We're going to steal it. Are you crazy? You borrow his drachmi, then you steal his eye? Having it means we win. Then it goes to market. We kill two birds with one obsidian eye. He'd better hold still, or he'll lose both eyes. No, no! It has to be done without the Cyclops knowing. You cannot be seen. Then my new bow will come in handy.
He keeps the eye in his house. It's too valuable to wear out. A wise choice until you show him the error of his ways. Wait for the sun to set, sneak in, and then bring me the eye. What's the eye word? Where does the Cyclops live? I get the eye. No, miten arvokas se silmä on. Better be worth something. Do you know how much obsidian goes for in Kefalonia? I've never seen it. Exactly. And not only is it obsidian, it's veined with gold. Gold! It's no wonder he saves it for special occasions. So we'll use the profits to pay him off. It will pay for the bulk of it. A vineyard's expensive, you know. No missä se asuu, se Cyclops? I don't know where the Cyclops lives. Keep to the west side of the island. There you will find his lair. Yeah, okay, minäpä me hakkeen sen silmä. But you won't get away with being cheap. Cheap? You wound me, Alexios. It's your defining trait. Bring me the eye and I'll prove you wrong. Remember, not a soul can see you. Got it. Pull this off and our heads won't be the Cyclops' trophies when he comes back. Okei, okay, nyt mun pitää vaan pölliä se Cyclopsin sille. Äkkiä hevoseni tulepas tänne. Let's go. Tää hevosella ratsastaminen niin jotenkin vaan... Se tuntuu niin bugiselta. Ja silleen hyvin elottomalta tuntuu, että teitä se on kunnon hevonen, vaikka jos se RDR2, jossa se hevosliikkuus on jotenkin tehty niin mahtavasti oikeesti. Cyclopsin luola saakeli tai mikäli ja... Eikö me vieläkään mukaan saatu nelosleveli? Mut se tosissas. No niin, Icarus. Herra jestas, juu moro! Pikku se on porukka. Näkyy täällä mitään. Mennään vähän lähemmäksi. Mä tykkään kyllä tästä silleen, kun pystyy tällä Ikaroksella vaan katsomaan täällä ekaan vähän paikkaa, että missä täällä on kaikki olla vihollisia vastaava, että osaa sitten valmistautua näin. Okei. Okay. Hello, I. Noin. I see you. Hyvä vitsi. Hei silmä, minä näen sinut. Hei. Zeus, the Cyclops doesn't mess around. It's Zeus. Better stay hidden. Hyvä, kun mä näet edes miten päin tuo. Pääsikö mä muuten täältä niinku sniikkaamaan tuo? Joo, ne on pikkusen täällä polttanut ihmisiä. Samoin kai mennä täältä, en mä nyt hemmetti etuovesta voi mennä vaan. Se on aivan liian ilmiselvä ja mä jäisin heti kiinni. Mä veikkaan kyllä, että mä jään kiinni tässä, koska mä oon aika huono niin kuin hiiviskelypeleissä. Malaka. Must be some eye to have that much protection. I have to stay out of view. Ja noin. Yes, noin. Nyt ollaan level 4. Tää on kyllä aika siitä, silleen kun aina tulee level up, niin sitten muuttuu tolleen jännä. Aletaan huohtamaan kuin joku kultainen ihminen. Ja noin. Hys. Älä nyt hemmetti tipu. Noin koljeta vaan mukaan. Mitäs tää on sille järkevä tehdä? Miks tuo puu pitää olla tuossa ees? Mä en pysty povittamaan katota. Mun pitää varmaan vaihtaa vähän paikkaa. Noin 225 damagea saatiin. Tehto voi perhänä. Ei siellä mitään. Se vaan meni torkuille. Mutta eihän se haittaa, vaikka ne näkee nuo ruumit vai mitä. Kunhan ne ei minua näe. Oh. Hiljaa. Sori, mua on tapettava sut. Sori, vaikka olenkin eläinten ystävä, mutta... Pakko tehdä tämä.
Whoop. Ei varmaan muka tommosta kuulunut. Ei tuolla mitään on! Noin. Ja loot. Nohan mä sain joku perhan nuija. Mutta en mä sillä oikein varmaan mitään tee sillä. Voisi ihan läpel katsoa, että paljonko se tekee elämää. Quest inventory. Hei, abilities. Meillä on yksi ability point käytettävänä. Häh? Hetkone. Holter 2. Release. Mikäs tää on? Eiku niinku tässä on Hunter, Warrior ja Assassin. Mikä tää on sitten? Joo, Shadow Assassin. The increase battle with enemies after. Okei, tuo niinku automaattisesti luuttaa sitten nuo viholliset, kun se on tappanut ne. Ja tuo on joku tommonen myrkytyshomma. Tällä pystyy secrettejä niinku... Mä ehkä ton ota. Joo, tehän niin. Tuo ihan tulee ihan käteväksi. Hold to jump ja... Yeah. Okei. Okay. Elikkä hetkonen. Joo, nyt tämä nää niinku kaikki tommoset salaisuudetkin tässä. Kattokaa, että mitä paljon salaisuuksia, juu. Nyt vaan pitää keksiä, miten mä pääsen tonne sisäilmaan, että mua huomataan. Tää on kyllä kunnon haaste meikäläisen. Noin. Ja sekin delas. Okei. Okay. Olisiko nyt mahis? Noin, nyt vaan pois täältä vähän äkkiä. Go, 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 go! Ei perhana. Luutataan vaan, sano, että tästä pääsee, please. Oh no. Oh. Siinä on kyllä joku arkkupakko, juu, pakko se on luutata äkkiä. Se oli kyllä virhe ehkä. Hohoi! Mene. Äkkiä pois täältä. Mene kiipeä nyt ja vähän äkkiä. Jes. Mä oikeesti sain tehtyä sen, huh. Ah, ja siellä hemmetti sekin menee tuo tyyppi, joka haluu tappaa mut. Miksi kaikki haluu tappaa mut? Mä oon ystävällinen tyyppi. Ei, et sä voi nähdä mua. Et sä voi nähdä mua tuolta. Oh, come on. Ehkä mä en vielä sua haasta. Mä haastan sut sitten lopuksi. Mä vien ainakin tän silmän nyt turvaan. Ui, perhana. Apua, se tulee. Äkkiä hevonen, ois kiva. Sieltä asti. Se nyt ei voi pirhana soikoo sun kanssa. Tuu nyt sieltä hevonen. Nyt vaan mennään sen ohi vaan tosta. Sujahdetaan vaan sukkelasti sen ohi. Yes, so long. Noin, yes. Mä oon aika ylpeä itsestäni, koska mä sain toi noinkin hyvin hoidettu. Ne melkein näki, mut kun mä yritin vaan sitä chestin, menin sinne chestin aukaisemaan. En edes tiedä, että sainko mä mitään järkevää sitä, mutta ihan sama. No niin. No niin, tässä on silmä. Hei. Mene sinä nyt muualle, susi sieltä. Noin. Tietenkin kun heti kun joku hyökkäys, niin ei pysty puumaan noilla tyypeillä. Ai, be careful! Do you know how many of his guards were there? All for a fucking rock. This rock could buy a house, my friend. And yet, it's still not enough to pay back the Cyclops. Cult is fun. We still owe the Cyclops. Kutsut sä tää muka hauskampia. Right. Your fun, my blood. You can't keep dragging me into things, Marcos. This will work, I promise you. Would I lie to you? Don't make me answer that. Take the eye, but don't sell it yet. No vendor would believe we came by it lawfully. They know exactly who it belongs to. Fine.
Better your pocket than his socket. I think that's enough for one day. Here, Marcos. Wait! I saw a boat. One I've never seen before. So? The vessel's too good for this dirty town. It must be the Cyclops, and he brought friends. He's back. Ugh. I can never catch a break, can I? Take them out, and that's one less thing to deal with. Besides, these strangers look rich as Chrysos. The Cyclops pays them well. It's win-win, my friend. It can't hurt. What do I have to lose? You? You're a winner if I ever saw one. Then where are they? In an abandoned house on the eastern coast. Who knows what golden fortunes shine in their hideout? Send them to Hades, then loot them for all they have. We'll be rich! Where on the eastern coast? Where do you think the men came from? I don't know. The eastern coast. Can you be more specific? I think they've settled in an abandoned house, by a small forest, south of Sami. Selvä. Mitä luulet, mistä miehet tuli? So, if these visitors aren't from Kefalonia, where did they come from? All I know is Kefalonia will be the last place they'll ever see. Okei, no minä menen. I'm keeping some of these golden fortunes, though. No negotiations. Not even a drachma for the man who sent you? The rest goes to pay your debt. These are my terms. Oh, fine, fine. Now teach those strangers what it means to be Kefalonian. Draw blood or bleed. Kyllä, yritetään hoitaa vielä tämä tähän jaksoon. Paljonko me saan tuosta XP:tä? Okei, 1600. Jotta niinku viisi paikkaa. Se vaan lyö tota ei no! Saakeli! Oh, sinne meni se vaan löi sitä turpaa ihan vaan. Kylmä viileesti vaan löi turpaa taas. No niin, mennä. Mennäpä sinne, mikä on lähimpänä tuo näyttö, jos on vaikka lähimpänä, niin mennään vaikka silleen eka. Paitsi tuo on kyllä lähempänä itse asiassa. Icarus. The abandoned house and the people. No niin, mennään pikkusen lähemmäksi, niin saa vähän parempi kuva niistä. Mä en tiedä täältä mitään. Oho, hupsista väärä nappi. Icarus not available. No niin. Oh, come on, miksi mun pitää taas mennä niinku tonne asti. Tuolla vedenpohjassa näyttäisi olevan kaikki jotain. Elikkä tuo kaiketi tarkoitti, että täällä ei oo silleen mitään kaiketi. Paitsi meidän pitää varmaan käydä tuolla. Off we go now. Missä päin se on? Se ainakin näyttäisi olevan täällä. Joo, täällä on nää tyypit. Pitääkö nää niinku hoidella vai mitä mun pitää tehdä? Fight and kill the newcomers. Okei, joo, mun pitää nää kaikki siis tappaa. Osuuko täältä asti? Saakeli. Siinä näkyy tolleen mittari, että miten paljon mä teen siihen damakeen. I should stay hidden if I don't want to fight. Nää, kyllä mä haluun tapella. Älkää liikkuko niin hemmetin nopeeta. Huijaa! Anta tulla vaan! Väistö! Wow. Herra jestas! Siis mä en tee niinku yhtään damakea näillä mun aseella.
Noin. Ja. Eikä mä osu nyt. Onko mulla niinku loputtomat nuolet tässä mun povissa? Jos on, niin mä oon aika iloinen. Paitsi no mä sain kyllä normal armin tosta. Mä en tiedä, missä ne näkyy sitten. No. Että kuinka paljon mulla on noita nuolia. Assassination! Boom. Sinne meni. I normally have someone else do the field work. I don't suppose you know how to get this stain out. Stay back or else you get used to blood I did. You get... Mitäs mä vastaan tän? No kyllä totut vereen. Niin. Then you're just the mysterious I'm looking for. A clean slaughter. Very good work. Not much sympathy for the men who work with you. Not with me. For me. Employees. Now ex-employees, I suppose. So you don't work for the Cyclops? Your kind aren't usually believers of myth. Not the monster. The man. You are an outsider. Why are you here? Indeed, I'm not from Kefalonia. I'm here because what I'm looking for is. If you'll follow me, Alexios. Mistä tietää Alexion nime? Who are you? How do you know my name? I'm Elpinor of Kira. How do I know your name? I did what you did. I asked and people told me. Tell me who sent you. An inquisitive nature. Good. That will help. You know more. Knowing me isn't yours. My prized possession was stolen and brought to Ithaca. Penelope's woven shroud. I need you to steal it back. What? Penelope's shroud? Where do I start looking? No. The shroud of Penelope? The wife of Odysseus. You're joking! A piece of it, yes. Impossible! If it existed, it would be priceless. Which is why I want it back. No mistä mä aloitan etsin? Ithaca's not a small island. I need more information. I'd start at the home of Odysseus. Well, what's left of it? An inspiring tale. A reunion of past lovers. All right. I'll do it. Don't expect it to be easy. That's why it will cost you. Then it's agreed. There's a rowboat in the harbor. Use it. It's not meant for open water, so be wise. When you have the shroud, meet me in the Temple of Zeus. I will. Oh, and Mystheus, don't fail. No yritän olla failaamatta. Okei, okay, quest completed. Fancy quest. 1300. Okei, okay, me tarvitaan joku yksi quest, niin me saadaan... Okei, okay, homma painaa vähän väärä nappia. Oh, come on. No. Pitää pohjaa. Voitais nyt se katsoa inventori se mun ase. No joo, tuo tekee ihan hemmetisti lämää. No otetaan tää käyttöön sitten. Tää, eikö niin kun mä tarvin viitosleveli, että mä voin tota käyttää, joo. Otetaan ne sitten myöhemmin käyttöön. Käytetään vielä näitä. Mutta oliko mulla vielä tossa jotakin? Aamulla, niin mulla on tää Obsidian Eye. Ei, siis okei, noin. 17, tuo oli mun ekaar.
hyi että oikein, ei sovi yhtään, niin tää on paljon parempi tämä. Mutta tää suojas mua vähän enemmän. Tää on tässä mulle neljä enemmän suojausta. Mä pidän tämän. Anteeksi vaan, mä oon että hyvältä. Mutta todella, että niin hemmetin tyhmältä. Selvä. Mutta me voitais lopeta jo viitoslevulla, niin mä voisin kohta alkaa sitten tappamaan sen mikäli palkkion metsästä ja hemmettiin. En oo ihan varo, onko se oikea sana siinä, mutta kumminkin kiitos todella, että katsoitte taas Assassin's Creed Odysseyta jätkäämässä tykkäysvideolle. Jos piditte, jos haluatte nähdä edelleen lisää, eli tykätkää, kommentoikaa, laittakaa ilmoituskello ihmeessä päälle. Saatte ilmoituksen tuosta videosta ja meikäläinen olitte metsä kuten aina ja nähdään ensi kerralla sitten, kun jatketaan Assassin's Creed Odysseyn läpipeluuta. Se on sitten mun puolesta ensi kertaan, tyypit ja moi moi!